Mulla on seuraavana vieraana Rami Adham, joka on juuri palannut vähän aikaa sitten Syyrian Alepposta. Hyvää huomenta. Huomenta Niklas. Olet käynyt useita kertoja Aleppossa viemässä avustustarvikkeita, auttamassa lapsia siellä ja köyhiä. Olit siellä tosiaan kesäkuun ja kesäkuun lopussa pääsit sitten palaamaan. Millaista oli tällä kertaa? Sanat on vaikea selittää ja kuvailla sen Aleppon tilanne tällä hetkellä. Surullista on, että Aleppoa tällä hetkellä yritettiin putkeen 3 kuukautta raskalla ilmapommituksella saarottaa tai saada kapinalliset antautumaan ja polvilleen sillä tavalla, että se niinku katkaistetaan kaikki hengitysreitit Aleppoon ulos ja sisään. Ja pitkälti tämä mun 27. matka oli Aleppoon ja tämä on pitkälti vaarallisin ja vaikein ja dramaattisin, mitä mä voisin ikinä voinut käydä tai niinku kokea itse niinku henkilökohtaisesti. Ensinnä tietysti sen Aleppon matka sisään on ollut ihan oma haaste. Miten sä pääsit sinne Aleppoon sisään? Niin kirjaimellisesti ryömimällä, eli ei voitu käyttää autoa kuten ennen. Auton matkaa se Castellon reitti on ollut 15 minuuttia semmoinen ajomatka Aleppoon ja se kesti 7 tuntia mulla niinku kävellä tai tavallaan niinku ryömiä tai sitten väijyy tunniksi tai pari, kunnes niinku hävittäjät hetkeksi poistuu ilmasta ja pääsin sitten jatkaa Aleppoa kohti. Oli kyllä aika vaarallista, mutta niinku luulin aina, kun pääsin Castellon tai kuoleman tien niinku ylittymään turvallisesti ja luulin, että mä oon tavallaan niinku turvassa Aleppossa, mutta sitten tulin huomaamaan, että Aleppossakin suoritetaan 150 ja 200 ilmaiskua joka päivä. Millaista se oli se tieosuus kulkea ihan käytännössä? Todella siis pelottavalta. Siis oli useita kymmeniä autoja oli palannut ja paljon vihannesautoja, paljon vesimeloniautoja oli kaatunut, ambulansseja oli ammuttu ja niinku, periaatteessa kaikki mikä liikkuu moottorilla, niin korneteilla tai lämpöohjuksella, niin pystyvät helposti niinku niitä ampua. Ja se johtuu siitä, koska Assadin ja hänen liittolaiset on tavallaan edennyt Castelloon lähemmäksi ja lähemmäksi. Ja se teki sen ylittäminen erittäin vaarallinen. Ja me päätettiin sitten mun turvatiimin kanssa, että me mennään niinku kävelemällä ja se on niinku kaikin turvallisin. Ja se oli meidän valinta ja näin tehtiin. Ja oltiin sitten perillä Aleppossa. No nyt hallituksen joukot ovat käytännössä katkaisseet tämän tien ja saartaneet Aleppon kapinalliset. Mitä se tietää? 24 päivää mä oon ollut itse Aleppossa ja elin ihmisten kanssa siellä paikallisten kanssa suorittamassa meidän humanitaariset projektit siellä, mitä ollaan sovittu Ramadanin kuukauden aikana, paastokuukauden aikana. Mutta sitten yhtäkkiä mulla tuli niinku turvatiimiltä ilmoitus, että nyt tänään niinku meillä on tuntiaika pakata ja lähteä ulos. Meillä on vahvoja tietoja siitä, että Assadin joukot on edennyt aika pahasti ja on iso pelko, että jäät tänne saarrossa meidän kanssa. Eli nyt on meidän saatava sut niinku ulos täältä Alepposta. Pakkasin, mä pystyn pakkaa ainakin yhden repun. Mä jätin mun kaikki vaatteet, kaikki muut tavarat on jäänyt sinne. Sitten lähdettiin 3 aamulla sieltä meidän pajasta, niin sitten lähdettiin kohti Castellotietä. Ja siinä meni 4,5 tuntia. Kyllä oli kauheata katsoa sitä niinku, oli kuollouhreita oli siellä tien varrella ja kun pääsin niinku näkemään sen Aleppon maakunta toisella puolella, kun aurinko oli nousussa, niin oli kyllä tuntui, että syntynyt uudestaan. Nyt kun tämä on katkaistu tämä tie, niin millaista se on sitten se tilanne niillä ihmisillä, jotka on saarroksissa? 450 000 nyt tällä hetkellä Aleppossa, jotka asuu siinä vapautetulla alueella, jotka Assad haluaa saartaa, ovat tällä hetkellä saarrossa. Se tarkoittaa sitä, että ei enää liiku mitään raaka-aineita, ei vihanneksia, ei hedelmiä, ei polttoaineita, ei ei jauhoa, eli ei lasten maitoa sieltä maakunnalta tai sitten ylipäätään sitä Turkista, koska kaikki avustukset, mitä tulee Aleppoon, ostetaan Turkista ja se kulkee tätä tietä kautta Aleppoon. Ja nyt kun tämä tie on katkaistettu, niin se tarkoittaa, kuten niin kaikki tietää, kun tavara ei ole, niin hinnat nousee aika huimaasti. Yhden leipäpaketti, mikä maksoi 1,5 ennen, tällä hetkellä mä kuulin eilen, että se maksaa yli 12 €, 8-12 €. Eli se on niin todella vaikea kuvailla sen, että Aleppo, näin iso osa Alepposta on tällä hetkellä valitettavasti saarrossa. Ja se on saarrossa just sillä ilmaiskuilla,
tehokas, pelottavalla ilmaiskulla, mikä on suoritetaan jatkuvasti ympäri kelloa Aleppoon. Ja sen mä oon kuvannut aika monta niinku surullista videopätkää, kun oli itse Aleppossa ja vaikea olla. Miten yleensä nämä siviilit, jotka ovat siellä nyt saarroksissa, niin miten he pärjäävät päivästä päivään ja miten ylipäänsä pysyä järjissään siinä tilanteessa? On todella vaikea pysyä järjessä. Eli tämä on just se, mitä mä itse huomasin tämän matkan aikana. Eli huomasin mun ystäviltä se ilmapiirteet, heidän niinku, käytöksessään huomaa, että siinä on suuria paineita ja eivät ole enää järjessään. Mä itse olin 24 päivää siellä Aleppossa, niin voisin sanoa, että niinku, helposti voi sekoa. Koska jatkuvasti niinku, hävittäjät hörrää, enää 1 eikä 2, siinä on aina 6-12 hävittäjää lentää. Ennen pommitettiin yhtä kohden niinku, kerralla. Tällä hetkellä on pommitettu useita kohteja kerralla ja ei enää niinku, tietää, mihin se osuu sitten meidän niinku, kohdalla. Eli jatkuvasti ihmiset raivaa ruumiita ja ihmisiä ja läheisiä ja sukulaisia raunioiden alta. Ja sen 24 päivän aikana Aleppossa olen valitettavasti raivannut useita ruumiita ihmisten kanssa siellä, koska en voinut niin jäädä. Miten tällaisessa tilanteessa jaksaa? Ei ole helppoa. Ei. Tarkoittaako tämä nyt sitä, kun hallituksen joukot ovat saartaneet Aleppon nämä kapinallisalueet, että Assad on nyt niskan päällä ja lopun alku tässä taistelussa, joka alkoi vuonna 2012? Venäjä on niskan päällä. Ei Assad pysty millään. Siis Assad on vuosi sitten niin kuin ohi kokonaan pois kuviosta, mutta tehokas Venäjän ilmavoima, se toki tekee suurvaikutuksen maan päälle, että ilman niitä ilmahyökkäyksiä, jatkuvia ilmahyökkäyksiä pieneen alueeseen, sen Castello-tieteen, ei ne pysty millään etenee. Ja saa nähdä, kuinka pitkään ne pystyy jatkamaan tätä pommituskampanjaa. Ja toki nyt on edennyt 400 metriä enää, sitä Castelloa periaatteessa ei enää pysty liikkua. Mutta kuinka pitkään tämä kestää, se saa nähdä, että se riippuu aika pitkälle mun mielestä kansainvälisestä yhteisöstä, reaktiosta. Miten aiovat niinku tähän asiaan vaikuttaa? Annetaanko vaan Aleppoa saartoon? Mutta jos sinne ei enää tule tarvikkeita, ei enää tule ruokaa, ei tule vettä, ei tule ammuksia. Jättiläinen humanitaarinen kriisi tulee olemaan. Niin eihän ne kapinallisjoukutkaan saa enää huoltoa. Ei periaatteessa toki saadaan, mutta eihän ne kapinalliset ole siellä. Niinku, nehän on itse niinku paikallisia, ne on aleppolaisia. Heillä ei ole vaihtoehto, kun puolustaa itse omat läheiset. Kuka tahansa sen näin pitää tehdä, ihan normaali asia. Mutta ne, jotka saarti Aleppoa, eivät ole syyrialaisia. Eli siellä on venäläiset pommittajat sieltä ilmasta, siellä on iranilaiset maan päällä, afganilaisia, irakilaisia, libanolaisia, jotka ovat tulleet Syyriaan taistelemaan Assadin rinnalla. Ja kaikki vankit, jotka niinku taisteluiden yhteydessä, mitkä Vapaa-Syyrian armeija on saanut sen taistelun niinku, päätteeksi, ne ei löydy yksikään syyrialainen. Ja siellä niinku afgaaneja, niin kuin sanoin, irakilaisia ja iranilaisia ja libanolaisia, ei löydy valitettavasti syyrialaisia. Sen osoittaa ja viittaa just siihen, että ketä taistelee Assadin kanssa. Aleppon taisteluhan alkoi kesäkuussa 2012. Miksi tämä on niin tärkeä kaupunki molemmille osapuolille? Taistelut alkoi Aleppossa ja just nimenomaan, koska Aleppo on tavallaan Syyrian niinku talouspääkaupunki, talouskassa tavallaan, Syyrian kassa tavallaan. Ja siellä on kaikki teollisuudet, siellä on kaikki tehtaat, siellä on työvoima on niin valtava ja 6,5 miljoonaa asukasta ja todella niin tärkeä Syyrialle ja Assadille. Jos Assad olisi, kun menetti Syyria, niin se oli melkein menettämässä koko sodan. Ja nyt, kun ne haluavat tavalla tai toisella tehdä jonkunnäköinen iso askel kohti niin kuin boostamaan Assadin moraalia, on tietysti Aleppo on siinä se erittäin tärkeä saada kapinalliset niin kuin jatkoneuvotteluihin vähän kaikkea irti heiltä. Eli saa nähdä. Tulitauonhan oli määrä alkaa helmikuussa tuolla Syyriassa, mutta se... En tiedä, mistä siitä ei vissiin ole mitään tietoa. Mä en tiedä. Mä kuulin ainakin kuukauden aikana, kun olin itse Syyriassa 3 kertaa tulitauosta ja mä oon rekisteröinyt itse useita kansanmurhia päivässä silloin. Ja mä sitä niin kuin kirjoitin ja postasin aika silloin, kun pystyin postata näistä kauhuksista ja tulitauon rikkomisesta.
Eli ei voi olla tulitauko, jos on 10 hävittäjää lentää ilmassa ja pommittaa kohteita. Syyrian sodassa on useita osapuolia. Yksi niistä on ISIS, joka oli jossain vaiheessa myöskin lähestymässä ja etenemässä Aleppoa kohti. Mikä on se tilanne nyt ISISin suhteen siellä Aleppon päässä? No, ISIS on ehkä pahin, mitä voisi Syyrian kansa kuvailla tai kohdata Assadin niin kuin toisena viholliksena. Ja ISISillä toki ei ole hävittäjät eikä ole ilmavoimat, jotka käyttävät meitä vastaan. Eli ne etelee miestä vastaan ja heitä vastaan on helppo taistella. Eli heidät on häädetty useammasta kylistä. Kuukauden aikana yli 7 kylää on heidät onnistettu häätää sieltä. Mutta ne tekee aika vahvasti yhteistyötä, piiloyhteistyötä Assadin kanssa. Heillä on 600 kilometriä rintama Assadin kanssa. Yksikään kohdetta ei ole taistelua Assadin kanssa, mutta ne taistelee ainoastaan vaan meitä vastaan. Nyt kun olit tuolla Aleppossa, niin teillä oli tämä, että te laitoitte katukeittiöitä pystyyn, jolla pystytte sitten ruokkimaan 3500 ihmistä päivässä. Kuitenkin kun menitte Aleppoon, niin koska te joudutte käytännössä ryömimään sinne eikä päässyt niin kuin autoja läpi, niin teillähän ei ollut itsellänne sitten mitään avustustarvikkeita, joudutte kaiken ostamaan sieltä paikan päältä. Kyllä. Niin, millaista se on sitten, kun on tollainen tilanne, että näitä tarvikkeita ei paljon ole? No siinä kun menin sinne, silloin oli liikennettä, eli 1 auto 10 ehkä pommitettiin, eli muut autot, jotka yrittävät viedä Aleppoon ne perustarvikkeet, ne kuljettaa niitä tarvikkeita hengen uhalla ja mun mielestä ovat sankareita sinänsä. Mutta tilanne on tällä hetkellä paljon pahempi kuin silloin, kun menin itse. Eli kun lähdin sieltä, päättivät poistamaan mut Alepposta, niin se oli aika kohtalokas hetki, koska 32 tuntia sen jälkeen niin tie on melkein oli katkaistu. Eli silloin huomasin, kun olin itse Aleppossa, niin hinnat on 3-kertaistunut, mutta nyt on 10-kertaistunut. Eli silloin oli edelleen raaka-aineita. Silloin mä olin erittäin ilahtunut, kun näin kadulla jonkunnäköinen aktiviteetti, jonkunnäköisiä tavaraa löytyi. Ja huomaa tietysti sen meidän köyhä jano, eli mikä syntyi siinä ruoan jaossa, niin se oli 3-kertaistunut, jopa 4-kertaistunut. Edellisinä vuosina meillä oli 300 perhettä, joka ruokittiin päivässä, noin 1500 ihmistä. Tällä hetkellä ensimmäinen päivä meillä oli tarkoitus 200 tai 400 perhe, mutta sitten huomattiin, että on paljon ihmisiä, jotka on jäänyt ilman ruokaa ja meillä oli pakko tuplata sen määrä, että pystytään tarjoamaan kaikille ihmisille, että ei kukaan lähte tyhjin käsin takaisin kotiin. Ja tällä hetkellä turvallisuudesta syistä niin me ei olla jaettu yhdessä paikassa, ollaan jaettu 4 eri kohteeseen, eli yritettiin vähän minimoida sitä ihmismassan määrä yhdessä paikassa. Aiotko palata jossain vaiheessa takaisin? Tilanne on hyvin vaikea tällä hetkellä. Toki meidän yhdistyksen toimintaa ei millään tavalla pakottaa meidän olemassa siellä itse paikan päälle. Me ollaan luotu hyvät systeemit paikallisten kanssa ja paljon paikallisten Turkissa ihmisten kanssa, jotka pystytään välittämään sen apu ilman, että me käydään siellä paikan päälle. Mutta se on ollut meidän toimintaan ydin asia, että me ollaan itse siellä suorittamassa näitä projekteja ja itse valvomassa ja toteuttamassa niitä. Ja se luo sitä uskottavuus ja läpinäkyvyys ihmiselle näkee, että ollaan siellä paikan päällä ja viemässä sitä hätä tai apua, mitä ollaan kerätty täältä. Aleppon paluun on vähän kyseenalainen tällä hetkellä. On toki syyskuussa on tarkoitus lähteä taas. Meillä on tarkoitus rakentaa tuossa elokuussa 4. koulu pakolaisleirille ja se on erittäin tärkeä. Syyrian ollaan menossa, en tiedä Aleppoon. Jos Aleppoon jatkuu tilanne tällä tavalla, niin tuskin otan sen suurin riskin sinne Aleppoon. Kiitoksia Rami Adham. Kiitos.